Mä oon ollut riskirekrytointi iän, sukupuolen ja niihin liittyviä oletusten vuoksi 18-vuotiaasta asti. Nyt 30-vuotiaana mulla on vaimo ja mä oon pienen lapsen äiti edelleen pätkätöissä. Kyynistynkö mä? Ei. Mä sisuunnun, sillä mun kaltaisia päättäjiä tarvitaan varmistamaan, ettei muut joudu kokea samaa. Mä oon Veera Wihlman, yhteiskuntatieteiden maisteri, vihreiden valtuutettu ja kaupunginhallituksen jäsen. Mä oon lasten, nuorten ja tulevien sukupolvien puolustaja ja mä pyrin eduskuntaan Savo-Karjalasta. Mä sanon ei herrojen edun tavoittelulle ja kyllä hyvinvointivaltiolle. Meillä ei ole varaa yhteenkään syrjäytyneeseen lapseen tai nuoreen. Koulutukseen täytyy panostaa, jotta ei kenenkään menestys koulutiellä tai elämässä jää perhetaustasta kiinni. Meillä on keinoja ja osaamista torjua ilmastonmuutosta. Nyt tarvitaan tahtoa. Tulevina vuosina päättäjiltä vaaditaan kunnianhimoisia toimia ilmaston hyväksi. Tehdään näistä ilmastovaalit ja valitaan ilmastonpuolustaja kansanedustajaksi. Ootko sä mukana?